Suomen aamulla kannattaa jälleen avata televisio 6:30 heti aamusta. Silloin ruutuihin pyörähtää Huomenta Suomi ja maanantaiseen tapaan Pikaparlamentti. Tule mukaan vaikuttamaan Suomen talouspolitiikkaan ja äänestämään siitä, pitäisikö Suomen devalvoida vai ei. Siis Huomenta Suomi 6:28 Kolmosverkossa. Hyvät katsojat, hetken kuluttua 7 uutiset. Ammattitaito on yhteinen ilo. Miss Astle, did you call Father Dowling and tell him that you are in danger and that he should come and get you? Well, why would I do that? Lucy, this man is a police officer. You don't have to be afraid to tell the truth. I'm sorry, Father, but I don't know what you're talking about. When we spoke on the plane, you said you were coming back here because you were worried about Mr. Aspel. I was worried because I forgot his birthday. I thought he would be mad at me, that's all. Lucy. I'm sorry, Father, but you're mistaken. Kolkyt ja Risa, suosittu draamasarja, Kolmosen lauantai-illassa. Rakkaat kevyen musiikin ystävät, ensi maanantaina täällä Kolmosella kello 18:00 Suomen lista. Tämän hetken suosituimmat, soitetuimmat. Taistelut Kroatiassa jatkuvat rajuina tulitauosta huolimatta. Viikonlopun aikana ainakin 6 ihmistä on saanut surmansa ja noin 70 haavoittunut Serbien ja Kroatien välisissä yhteenotoissa. EU:n tulitaukotarkkailijat syyttävät villejä aseistettuja ryhmiä taistelujen aloittamisesta. Syytä näyttää olevan myös EU:n Jugoslavia-politiikassa. Kansainvälinen punainen risti yritti eilen turhaan viedä turvaan Liptikin kaupungin lähellä sijaitsevan psykiatrisen sairaalan potilaita. Ainoastaan sotilaat uskaltavat enää liikkua sairaalan käytävillä. Yhtä vaikeata on Euroopan yhteisön tulitaukotarkkailijoilla. We were here to talk about the ceasefire, but now I see there's not much of a ceasefire to see here. Näyttää siltä, että tulitaukotarkkailijat saavat syyttää työnantajaan mahdottomasta tehtävästään. Kroatit ja serbit innostuivat taistelemaan varsinkin sen jälkeen, kun EU-maat pari viikkoa sitten alkoivat puhua aseistettujen rauhanturvajoukkojen lähettämisestä Jugoslaviaan. Kroatit laskivat, että mitä epätoivoisemmin he taistelevat paremmin aseistettuja serbejä vastaan, sen nopeampaa varsinkin Saksa rientää apuun. Serbit taas laskivat, että paras hyökätä kunnolla ja valloittaa mahdollisimman suuri osa Kroatiaa ennen kuin EU lopettaa tämän sodan. Romaniassa on tänään etsitty keinoja muodostaa uusi kriisihallitus kaivosmiesten väkivaltaisten mielenosoitusten jälkeen. Neuvotteluihin ovat osallistuneet myös oppositiojohtajat ja neuvotteluja on johtanut presidentti Ion Iliescu, joka toistaiseksi on selvinnyt eroamisvaatimuksista. Levottomuudet Bukarestissa jatkuivat vielä eilen illalla ja mellakkapoliisi käytti jälleen kyynelkaasua ja kumiluoteja väkijoukon hajoittamiseksi. Yhdysvaltain ja Neuvostoliiton presidentit George Bush ja Mikhail Gorbachev ovat alustavasti kaavailleet Lähi-idän rauhankokouksen pitopaikaksi Haagia. Asiasta kertoi amerikkalainen Hearst News Service. Rauhankokouksen ajankohta olisi loka-marraskuu. Kokouskutsut on tarkoitus lähettää sen jälkeen, kun suurvaltojen ulkoministerit ovat käyneet Lähi-idässä lähiviikkoina. Salvadorissa on 2 armeijan upseeria saanut ensimmäistä kertaa tuomion ihmisoikeuksia koskevassa oikeudenkäynnissä. Eversti Guillermo Benavides on julistettu syylliseksi 6 jesuittapapin ja 2 muun ihmisen murhaan 2 vuotta sitten. Myös eräs toinen upseeri todettiin syylliseksi murhaan. 7 muuta upseeria sen sijaan vapautettiin syytteistä.
Murhat tapahtuivat vasemmistosissien hyökkäyksen aikana San Salvadorin amerikkalaisen yliopiston alueella. Syylliset voivat saada 30 vuoden vankilatuomion. Ja sitten kotimaan uutiset. Vihreät ovat ottaneet kantaa keskustan varapuheenjohtajan Olli Rehnin ajatukseen vihreiden menosta hallitukseen. Kansanedustaja Erkki Pulliaisen mielestä vihreät voisivat osallistua hallitusvastuuseen, jos hallitus huomioi vihreiden energia- ja tuotantopoliittiset vaatimukset. Kansanedustaja Paavo Nikula sitä vastoin ei lämpene Rehnin ajatukselle. Rehnin kutsussa oli Nikulan mielestä kysymys osallistumisesta hallituksen rääppiäisiin ja hypystä tuntemattomaan. Suomen terveysviranomaiset ovat saaneet tuoreet luvut Kuolan alueen sairastavuudesta. Niistä käy selvästi ilmi, että pahiten saastuneilla alueilla ihmiset sairastuvat kiihtyvällä vauhdilla vakaviin tauteihin. Alueen terveysasioista vastaavat haluavatkin nyt tutkimusyhteistyötä Lapin terveysviranomaisten kanssa. Se, että tämä Montsikorskin kaupunki ja sen ympäristö ovat pahoin saastuneita, ei ole enää uutinen kenellekään. Sen sijaan Neuvostoliiton ja Kuolan alueen omat terveydenhuoltoviranomaisetkin ovat yllättyneet siitä, kuinka voimakkaasti saasteet tällä alueella vaikuttavat luonnon ohella myös ihmisten terveyteen. Tuoreimpien sairastuvuustilastojen mukaan täällä Montsikorskissa epämuodostuneena syntyvien lasten määrä on liki kaksinkertainen muuhun Kuolan alueeseen verrattuna. Myös syöpään täällä sairastutaan huomattavasti muuta kuolaa useammin, ja sama tilanne on myös veritautien, hengityselinsairauksien ja sydän- sekä verisuonitautien kohdalla. Ihmisille täällä on käymässä pian samoin kuin tälle luonnolle on jo käynyt. Mikään ei siis täällä Montsikorskin metsissä vielä viittaa siihen, että tämä luonto joskus palaisi ennalleen. Pikemminkin tällainen kuumaisema tulee vain kasvamaan ja kasvamaan. Siksi tämän alueen vihreä liike on voimistunut ja saa koko ajan lisää kannattajia. Aktiivisesti luonnon ja ihmisten terveyden puolesta toimivat vihreätkään eivät kuitenkaan ole kovin optimistisia, kun heiltä kysyy, onko nopeaa muutosta parempaan odotettavissa. Улучшение экологической ситуации в ближайшее время мы даже не можем и думать. Потому что, во-первых, в стране очень тяжелая экономическая ситуация, как вы знаете, политический кризис в стране сейчас. Kuolan alueen luontoaktivistien mielestä тätä maisemaa ei paranneta ennalleen niinkään ulkomaisella rahalla, vaan kansainvälisellä painostuksella. Näiden piippujen saasteilla, kun on jo tehty miljardeja Moskovaan. Rahaa puhdistamoihin kyllä löytyy, jos Moskovasta halua löytyy. Suomalaisten innostus auttaa ja kohentaa Karjalaa saa yhä uusia muotoja. Lappeenrannan Suomi-Neuvostoliittoseura keräsi ympäri maata vapaaehtoisia, jotka lähtivät viikonvaihteessa siivoamaan Viipurin puistoja. Tunnetuimpiin Monrepoon ja Torkkelin puistoihin ei vielä tällä käynnillä koskettu. Tuo historiallinen Patterinmäen linnoituksen alue kunnostetaan Viipurin kaupungin suunnitelmien mukaan hiihtokeskukseksi, kahviloineen ja muine rakennelmineen. Puiston puutarhuri antoi ohjeita puiden raivaamiseksi Suomi-Neuvostoliittoseuran jäsenille, jotka siivoustalkoilla lähtivät käynnistämään laajoja suunnitelmia. Eikö Venäjältä löydy näin yksinkertaiseen työhön kuin siivoamiseen väkeä? Kyllä varmasti löytyy, mutta tässä nyt ei varsinaisesti ollutkaan siitä kysymys, vaan tällaista naapurikaupunkien kanssakäymistä. Lähinnä kysymys. Viipuri täyttää 700 vuotta kahden vuoden kuluttua. Suuria juhlavalmisteluja on tehty molemmin puolin rajaa, mutta ne juhlat nähdään vasta seuraavienkin risusavotoiden ja lehtien haravoinnin jälkeen. Juhlat tarvitsevat aina rahaa ja valuuttaa, ja sitä näyttää tulevan, koska päiväseltään ostosmatkalle Viipuriin saapuu yhä runsaammin suomalaisia. Vaan työtäkin on. Jazzmusiikin suuriin nimiin lukeutuva trumpetisti ja säveltäjä Miles Davis on kuollut. Davis kuoli sairaalassa Santa Monicassa 65 vuoden ikäisenä keuhkokuumeeseen ja aivohalvaukseen. Ja sää on muuttumassa pilvisemmäksi ja sateisemmaksi. Aamulla on pilvistä Etelä-Suomessa ja rannikolla sataa. Maan keski- ja pohjoisosissa on selkeämpää. Lämpötilat ovat 0 ja plus 5 asteen välillä. Iltapäivällä pilvisyysalue työntyy pohjoiseen ja sää muuttuu myös Keski-Suomessa sateiseksi. Pohjoisessa pilvisyys on vaihtelevaa ja sää poutaista, lämpötila 5 ja 10 asteen välillä. Ja pienen tauon jälkeen Leo kertoo päivän tärkeimmät urheilu-uutiset. Valmiina ollaan. Hyvä.
rupeaa näyttämään, että se on romurautaa koko peli. Mä en otta sitä ilmassa. Se auto on elävää isänmaan historiaa. Ja Jumala vita, minä sitä autoa sinulle. Hyvät herrat, Kolmosella jälleen. Ensimmäinen lokakuuta alkaen, aina tiistai-iltaisin. Minä kerron tästä sitten vähän juuristani Brittalle. Voit vaan rupee näyttelee niitä juuria! No opera-hanke on niin älytön ja niin kallis, että niillä sun parilla millillä voitais ostaa lainapeitteeltä pressuja, pistää koko talopaketti, niin säästettäis parin sataa milliä vuodessa. Älä sinä saatanan punikki! Uusien Megavisan kotipelikuponkien jakelu aloitetaan keskiviikkona 2. lokakuuta. Jakelu saadaan päätökseen 6. lokakuuta mennessä. Tarkkaile siis postiasi. We're here for, sweetheart. Just let it all out. I can't take this anymore. You two are driving me crazy. Always asking me how I feel. You want to know how I feel? I would like it to go back to the way it was before. When you were whining, and you always seemed to have your arm around her. And you know something else? Hyvää alkuiltaa. Futisliigan kärkijoukkoista Valkeakosken Haka sekä Mikkelin palloilijat iskivät yhteen tänään huipputärkeässä kamppailussa. Toisen jakson alussa Jyrki Huhtamäki saa loistosyötyn Antti Ronkaiselta ja vie Mikkelin 1-0 johtoon. Tämän jälkeen maalikuninkuutta tavoittelevalla Kimmo Tarkkiolla on varaa hukata jopa rankkari, mutta Hakan 1-1 tasoitusosuma syntyy kuitenkin 9 minuuttia ennen loppua rankkarista, ampujana Georgi Katona. Muissa otteluissa Jaro röykytti reippaan, pohjoisessa pelattiin